Okei, tää on pukeutunut koko mustiin. Alex? Come on, miksi? Mitä? Keskellä katua. Hei ja tervetuloa taas Murder Mysteryn pari. Täällä on DJ Sledge, me aloitettiin innocenttina. Tältä mappi, missä voi saada hevosen, joten mun pitäisi etsiä itselleni 3 kultaa, ottaa itselleni uskollinen superhevonen ja lähteä vaan murhaajaa pakoon, jos mä vaan löytäisin kultaa jostain. Itse asiassa nyt ei tunnu kultaa löytyvän. Okei, tuolla olisi yksi, mutta mulla on täällä hyvä paikka. Mä vaan tutkiskelen, missä se murhaaja on. Musta tuntuu, että se ei ole toi Alex. Aha, me voitettiin näköjään. Se oli nopea eka kierros. Innocentti taas. Taas vaihteeksi. Tää on itse asiassa mappi, mitä ei ole tullut vähän aikaan. Ja tää on yksi mun lemppareista. Täältä voi ostaa näitä shield-blokkeja tai mitä nää onkaan. Miskä näitä kutsutaan? Shield-spavner. Tarvii 3 kultaa. Tää tyyppi ei ainakaan murhaa. Heti se on löytänyt hyvän piilon. Oho. Tääkin oli tämmönen nopea kierros. Tuntuu, että tänään tulee nyt tämmösiä tosi nopeita. Ehkä myös tulee murhaaja kohta. Mitä ihmettä täällä tapahtuu? Hei, me päästiin mun paatille. Tää on tää mun kotikenttä. DJ-pöytää kaikki. Nyt lähti. Näköjään tästä voi hypätä semmosen kunnon pompun, jos mä oikein näin. Wow, okei. Okay. Se vähän feilas. Itse asiassa tää Murder Mystery on aika hyvä... Mitä? Älä ammu mua. Tää Murder Mystery on aika hyvä pelata tällä F5-moodilla, koska nyt mä näen, jos mun takana tai sivuissa tapahtuu jotain. Mulla on paljon pienempi näkökenttä näin. Kun on tälleen eri lailla, ja... Wow. Yhtäkkiä tuli kauhea ukkosmyrsky. Musta tuntuu, että se on joku tämän mapin ominaisuus, että pitää mennä sisälle, koska nää... Musta tuntuu, että salama itse asiassa taisi tappaa murhaajan. Mä en ole 100% varma, mutta niin voi käydä. Ja mä haluan testata itse asiassa tällaista F5-moodia koko pelin ajan. Jos joku tekee mun selän takana murhan, mä näen sen, niin sit voi vaan olla silleen, hahaa, kiinni jäit. Minecraft näyttää kyllä niin oudolta, tälle ei oo yhtään tottunut. Hei lintu! Toi itse asiassa aika kiva skinni, mitä? Oop, älä ammu mun lintukaveria, nooo! Mä otan luodin sun puolesta. No. Hyvä. Tää on detektiivi, sitä pitää myös suojella. Ei, ei, lintu! Ehkä meidän pitäisi etsiä sitä murhaajaa, eikä nyt vaan osoitella yhtä lintua. Tää ei ole mikään metsästyskerho nytte. Oh-oh, sullakin on jousipyssy, mut... Musta tuntuu, että ihmiset on vaan löytynyt paljon kultaa. Samalla kun mä oon ihmetellyt tuota lintua. Näköjään se haluu seurata mua. Eipäs halukkaan, se lähti pois. Se tietää, että mä oon hyvis, ja mä tiedän, että se on hyvis. Eli voidaan liittoutua. Mun pakko pitää sitä silmällä. Ja samalla kerätä vähän kultaa. Detektiive tapettiin. Ja sitä tapettiin tuolla tosi pitkällä. Ja 8 kultaa. Okei. Okay. Sinne kuoli ihan sikana porukkaa. 9 kultaa ja 10, hyvä. Tätä mä halusin. Nyt mulla on jousipysseessä 1 shotti. Eikä se murhaaja ole täällä ja tekemässä tuhoja. Ainakin täällä on ruumiita tullut. Siinä. Tai mä tiedän, kuka se on. Pidän sitä silmällä. Toivottavasti se ei käytä näitä mapin noita teleporttereita sun muita. Jotenkin mystisesti ilmestyi mun selkään. Huhhuh. Let's go. Onks mulla taas mun minihevone? Musta tuntuu, että joo, nyt tää on kunnon hevonen. Mä tajun, miksi mulle tuli viime jaksossa semmonen mini-mini-poni. Se oli kyllä aika sikaläppä, mut joo. Hyvä kierros, saatiin murhaa tapettua. Me menetettiin meidän lintufrendi, mut nyt meillä on pingviini. Ja kaikkea muuta jännää. Ehkä meistä tulee murhaa tällä kertaa. Mä oon aina halunnut metsästä pingviinejä. Itse asiassa meistä tuli murhaaja. Mä en tiedä, miksi mä olin noin innoissani. Musta ei ikinä tullut näin aikaisin murhaaja. Mä oon pelannut vasta muutaman pelin. Yleensä mä oon pelannut tätä pelimuotoa joku 40 minuuttia tai tunnin. Paljon löytää pingviinin ekaksi.
Sori. Mä oon aina miettinyt, miltä pingviinin liha maistuu. Hei, pysähdy. Pysähdy, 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 pysähdy. Täytyy katsoa, ettei täällä oo ketään. Oh-oh. Toi oli aika paha, musta tuntuu, että joku näki. Joku tulee niin kattoo tänne. Oh-oh. Ehkä mä karkasin murhapaikalta, niin ettei kukaan huomannut. Pitää kyllä ottaa toi kello huomioon. Täällä ei ole paljon aikaa tehdä näitä mun tappoja. Ja Innocent on kuitenkin vielä 14 jäljellä. Joten... Uh-oh. Musta tuntuu, että nää huomas. Täällä olisi siis porukkaa aika paljon. Musta tuntuu, että toi tietää. Kaikki tietää. Detektive kuoli. Tuurilla. Uh-oh. Mut on paljastettu. Mun pitää suojella tätä detektiven povia nyt, kun kaikki tietää. Toivottavasti kukaan ei paljasta mua tuolla chatissa. En mä tiedä, mä jätin detektiven povin vähäks aikaa tonne. Mä koitan kiertää jonkun selkään, joka hakee sitä. Huhhuh. Se oli hyvä heitto. Nyt mä menen taas toiselta puolelta. Jollain on kyllä jo se jousipyssy, mut... Nyt tää menee aika jännäksi. Ei, itse meni huti. Mä ajattelin, että se lähtis kääntymään just tonne. Musta tuntuu, että mä voin saada murhaajana myös jousipyssy shotin, joka olisi aivan mahtavaa. Mä voisin... Esittää, että mä oon detektive tai joku vastaava. Hyvis. Ja sit mä voisin vaan ampua porukkaa. Tarvin yhden kullan, hyvä siinä. Kartta, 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 kartta. Okei, täällä on yksi tyyppi. Hyvä. Meitä on vielä 8 jäljellä ja mulle kauheasti aikaa, että mappi on aika sekava. Mun pitäis kyllä löytää tie alakertaan. Oh-oh. Hyvä, että mä pudonnut mihinkään isoon paikkaan. Itse täällä on porukkaa. Mä voisin ampua ton tuolta alas. Mä en sitä, että mä oon detektive. Sehän meni vallan mainiosti. Mä kyllä halusin tappaa sen yhden tyypin. Kellä oli se yksi kini. Hyvä, mä saisin tää pitää tämän jousipyssyn. Kuusi elossa minuutti. Se on niinku yksi tappo 10 sekunnissa. Eli nyt mun pitää oikeesti alkaa tappaa. Hetsi sitä menee nää rappuista kovaa. Okei, hyvä. Yksi kuoli. 60 sekkoa. Mä tarvin kyllä jonkun kartan, mikä näyttäisi missä kaikki on, koska emme löydä ihmisiä. Tää on melkein kuin piilosta pelais. Itse asiassa kaikki on täällä. Toi koittaa niin jotain povishottia kohta. Mä voin heittää mun miakan. Mikä pitää muistaa? Lataakohan se täällä nyt? Ei. Your map now shows all the players. Täs mennä tänne. Ei se osu, vaikka mä olin seinän takana. Mulla jäi niin aika jumiin. Mut mun mielestä oli ihan hyvä kierros. Mut joo, hyvä matsi. Ei mitään. Nyt me ollaan tässä Innocenttia, koetaan selviytyä. Mä pelaan muutama. Yleensä mä oon lopettanut murhaajaraundin, mut nyt kun se tuli niin aikaisin, niin mä pelaan muutaman tämmösen Innocenttiraundin ja koitan olla Sherlock Holmes. Ja tutkia, kuka on murhaaja. Nyt mun pitää käyttää todisteita hyödyksi. Pitää vaan löytää murhakohde jostain. Okei, tää on pukeutunut koko mustiin. Alex? Come on, miks? Mitä? Keskellä katua. No niin, kaikki lähti Alexin kimppuun. Mä luulen, että se on meidän ystäviä. Nyt me voitettiin. Wow. Ok. Maailman paras murhaaja oikeesti. Maailman paras. Se vaan katteli mua hetkeen syvälle silmiin.
Ja sit se vaan löi mut kuoliaksi. Taas Innocentti, tää on tää Shield Spawnerin maa. Musta tuntuu, että tää voisi olla viimeinen matsi. Katsotaan, jos tästä tulisi joku hyvä peli. Koitetaan säittelemme Shield Spawnereita, jos se lähtee jahtaamaan meitä se murhaaja. Voin silleen heittää nopeasti sen. Wow. Voin heittää nopeasti sen Shieldin sen eteen. Hei, Captain America, älä vie mun Shieldia. Oot sä Captain America? Kyllä sä taidat olla. Joo. Who Mudder? Kysytään chatissa. Se olisi hyvä tietää Who Mudder. Who Mudder Other People? Tarvii vielä yhden kuulla, kun itse asiassa mulla onkin kolme. Mä en osaa laskea. Nyt mun pitää vaan löytää tämän Shield Spawneri. Ahaa! Testis ois. Toivottavasti mä lukitse ketään niinku Innocenttia murhaajan kanssa samaan huoneeseen, koska se olisi aika paha vahinko. Ja miksi täällä on kuollut porukkaa? Shield, shield, shield. Siinä se on. Se on toi Flash. Ei, älä tänne tuu, älä tänne tuu. Onneksi on shieldit. Mä tiedän, että näistä tulee vielä hyötyä. Toivottavasti se ei heitä miakkaa. Okei, ei siis jahtaa mua enää. Mitäkään noista skineistä se on? Mä en nähnyt oikeastaan kuin sen ne Flash-korvat salamat korvissa. Mut mä en tiedä, kuka näistä se on. Ai siellä se on. Ei. Please. Hyvä, me voitettiin. Huhhuh. Mitä? Mä haluun tän voittojutun. Tiedät, kun mä voitan pelin, niin yhtäkkiä Sledge Claudia tulee kaikkialle. Mä niin haluun ton. Mut joo, musta tuntuu, että tää oli itse super nopee tämmönen Murder Mystery video. Yleensä mä oon kuvannut näitä tunteja. Ja nyt mä kuvasin ehkä joku 15-20 minuuttia. Mut tuli niin hyvin matseja nopeasti silleen peräkkäin. Niin musta tuntuu, että näistä on ihan tarpeeksi yhteen videoon. Mut joo, jos te piditte, jättäkää ihmeessä tykkää, jos se ottaa kanavaa. Ja jos te ette ole vielä tilannut, niin tilatkaa myös ihmeessä. Koitetaan päästä ennen kesää johonkin. Ehkä jopa 15 000. Mä en tiedä, pystytäänkö me niin paljon tilaajia saamaan. Mut se on aivan mahtavaa. Joka tapauksessa me nähdään ensi kerralla. Moikka moi ja näkemiin.